Otetaan siellä kunnon aplodit, niin Miranda antaa 7:nnelle hunnulle kyppiä! Hyvä herrastaki, kyppiä saa antaa! Älä palaa! Hyvä Miranda! Hei, paha yllätys. Sanoin, mä lupasin sulle hyvän illan. Ei ollut ihan mun paikka. Mitähän mulla ei. Miks te kiertelette mun kysymystä? Miks Heidi on täällä? Mitä ihmettä sun laukuus on? Nää painaa varmaan tonne. Miks sä oot edes päästänyt ton tänne? Kaiken sen jälkeen mitä se on tehnyt. No siis just siksi Heidi onkin täällä. Se tuli pyytämään anteeksi. Joo, sori kauheasti, Peppi. Siis mitä? Mä oon vähän miettinyt sitä, kun mä laitoin sen teidän kuvan mukaan siihen esitykseen. Se oli tosi tyhmästi tehty. En mä tiedä, mistä mä sain niin hölmö ajatuksen. Niin siis Heidi on tässä koko ajan kertonut, että miten pahoilla se on. Ja sen piti tulla tänne sun luokse selvittämään tää asia. No mut täältähän mä sut parhaiten löydän nyt, kun te kerrotte yhdessä. Pitäskö mun uskoa sua? Hei, mä halusin tuoda teidän salasuhteen julki, koska mun mielestä se loukkas Konstaa. Mä en vaan tajunnut, että sillä kuvalla mä tekisin itse samoin. No saat anteeksi. Kiitti. Mun täytyy selvittää tää sotku jotenkin Konstan kanssa. Kun tietäis vaan miten. Mitä sä oikein teet? Tutkin käsialaa. Siten mä näen, että miten syvälle kynä on painautunut tähän paperiin. Ja mitähän tää havainto kertoo meidän Ismo aikomuksista? Sen, että onko Ismo kirjoittanut tämän kiireessä vai vakaasti harkiten. Ja voin kertoa, että jälkimmäinen vaihtoehto on huomattavasti parempi. No miksi? No sen takia, että mä haluan, että Ismo on tosissaan meidän avioliiton suhteen. Mitä jos Ismo ei kosikkaan sua? Kuule, sun isäs mä sain odottaa tässä asiassa maailman tappiin, mutta Ismo on erilainen. No sä oikeasti toivot, että se kosissua? Mä oon aina haaveillut ihanista häistä. Niin, kun sua ei kautta mennyt ihan nappi. Sä laajaksi mies petti sitä omissa polttareissa. Just siksi mä haluan luotettavuutta ja romantiikkaa elämääni. Ja mä oon aivan varma, että Ismo on tarpeeksi kypsä ja aikuinen. Jahas, jahas. No tota mä kuuntelen kyllä ihan mielelläni. Ismo, mun kulta. Mykkäkoulu on näköjään ohi. No kerro nyt jo siitä piknikistä. No mä nyt vaan ajattelin, että syötäs vähän syksyn herkkuja luonnon helmassa. Älä höpsi, vaan kerro mulle kaikki. Tai siis, älä kerrokaan. Mä rakastan yllätyksiä. Mukava istua tälleen pitkästä paikkaa koko porukalla vai mitä? Ihan jees. Kokeilisit noita paprikoita, mä tein ihan sua varten. Vien nälkä. No, otat sä jotain muuta, vaan haluat sä lisää teetä tai... Kiitos, ei. Mä menen lepäämään. Hyvä yötä. Istu. Tähän aikaan meidän kanssa. Miksi? Kertoisit vaikka, mitä sulle kuuluu. Ei olla jutellut pitkään aikaa. Mulla on vaan tapellut. Mulle kuuluu huonoa. Mua väsyttää. Ja kuka ei kuuntele mua yhtään. Saattiinko mitä, jos tapahtuukaan? Asuntokin ihan sotkunen. Taisi olla aika pitkä sovinto vai? Ottaisit mallia mieluummin veljenpojastasi. Se on maailman ihanin poikaystävä. Ja siksi äitin oli pakko lähteä. Mä nyt kertoa Fajalle, minä Veera lähtössä kysyy. Saara oli tänne hostiota. Ei äiti halusi, että Panu lähtee sen perään. No ihme, että Veera hyväksyi meidän. Kun se itsellään on iso juttu meneen. No sä oot varmaan onnellinen, jos sun oikeat vanhemmat palaa yhteen. No oon, mut en. Totta kai mä oon onnellinen niiden puolesta, että ne rakastaa toisiaan. En mä sanoa, että sä olet sitä kärsivää. Sampo. Miks mä muuttais sun luokse asumaan? Mä en enää haluis asua Panuvana. Mun puolesta olet asunut mun luona vaikka loppuelämässä. Kiva, kun sä oot mun puolella. Tietenkin. Meidän vanhemmat ei tuu enää koskaan meidän väliin. Mä
Mä en tiedäkään, että mun työntekijöistä löytyy tollaista potentiaalia. Se oli sattumaa, mutta hyvä jos miellytti. Se hyvä puoli tässä muistinmenetyksessä, että jokainen päivä on täynnä yllätyksiä. Hei, ilta on vasta nuori. Monta tyttöä näkemättä. Aitas lisää bissiä. Mä haen. Sä tarvitset seuraavat. Ossi tossa just kehus maassa taivaasi. Olisit jättänyt sen tuomatta. Häydy näkee sitä vielä töissä. Sen mielessä tällaiset pienet sivubisnekset on ihan jees. Hehe. Ymmärrät sä, että mä en halua kenenkään tietävää, että mä oon täällä. Ei se sitä kenellekään kerro. Mistä sä sen tiedät? Mä puhuin sille just. Hei, sillä on ihan yhtä paljon menettävää kuin sullakin. Ei se siippa kato tiedä, missä se ilta se viettää. Kato kanssa, että se pysyy hiljaa. Luota mua. Jos sä aiot kosiamua, niin sun on sormus. Ja se on täällä. Ja sitten täällä. Ja täällä. Mitä sä sieltä etsit? Aijasta seisät tuolla lailla säikyttää. Onko sulla jotain karuksessa? Ei kun vaatteita katselen huomiseksi. Että tuu kylmä siellä postissa. Huominen. Se on huomenna. Tuus tänne puduaarin puolelle, niin... Saat vähän muuta ajateltavaa. Käskystä. Hei, tuleeko sä se Bondi tänään? Ei mä lui sitä. Me nyt vaan katsotaan, että mitä elokuvia täällä menee. Sä saat sen ihan kohta takaisin. Mä oon menossa töihin. Viettäkää kivaa vapaa päivä. Vietä säkin kiva päivä kaupalla. Et viittis vinoilla. En mä... vinoillekaan. Okei, tonne mennään. Pelätään pois sun häiritsemästä. Te ette lähde mihinkään. Kuin ne? Sitä niin, että Tania on oikeasti. Tää paikka on sikoletti. Mitä se meihin liittyy? Se liittyy teihin sillä tavalla, että tänään vietetään siivouspäivä. Sä oot itse riitänyt Tanian kanssa ja sä saat siivottaa sotku. Ja mun mielestä moppaaminen ei ole mitenkään hauskaa. Varsinkaan vapaa-päivänä. Joku roti tämän perheen touhuihin on pakko tulla. Sitä paitsi moppaaminen on mukavaa, kun sen oikein oivaltaa. Mä puhun kokemuksesta, koska mä olen Mr. Mop. Anteeksi, kun mä oon soittanut sulle eilen. Mä olin jotenkin aivan puhki töiden jälkeen ja kaadun suoraan sänkyyn. Mäkin menin varhain nukkumaan kiltisti ja omaan sänkyyn, enkä mennyt yhtään mihinkään. Mukava tietää, vaikka mä muuta epäillä. Et tietenkään ihan lämpimiksi ja tässä vaan hypettelen. Mitä johtaja? Kävitkö katsastamassa paljasta pintaa? Anteeksi, mitä? Vitsi. Mä vaan ajattelin, kun tää vaikutti niin kohtuuttoman kiinnostunut, että tuli jonkun strippiklubin mainoksesta. Siis sen, josta tuli mainos Jarkolua. Niin. Herra taloyhtiön johtaja oli jo puuhaamassa mainostajille kurinpito-toimenpiteitä niin innokkaasti, että siinä Miranda taisi pyöriä mielessä ihan toisella tasolla. Mä olin kyllä ihan puhtaasti liikkeellä roskapostia torjuakseni. Ja kyllä mä sen. Taloyhtiön johtaja keskittyy vain näihin kunniallisiin naisiin. Hyvin omituiset jutut tällä talon miehellä. Eikä se tollasia ihan päästä.